Ja terve terve! Tää on Jipsu ja Kenoi. Ensimmäinen Let's Play-video. Jibo jibo. Joo, eli tänään pelataan MV2. Katsotaan mitä tästä tulee, kun vähän aikaa on pelannut. Joo, siis tää oli tämmönen random. Kello on 2:15 yöllä. Päätettiin, että vittu. Tehdään meidän ensimmäinen video nyt, MP2. Mikäs siinä? Joo. Tää varmaan tulee vasta huomenna todennäköisesti YouTube vai mitä? Mä laitan tän varmaan yöksi. Onko? Kato mun lässeitä. Joo, ja meillä on varmaan vitu vähän tilaajia alkuun. Joo, mä toivotan, että me saatais tilaajia tästä nopeasti ja silleen. Että me pelataan tää MP2 on vaan tämmönen ihan random. Voisi tää joskus toistakin pelaa vai mitä? Juu, totta kai. Varmaan Minecraftia aloitetaan ja sit juteltiin vähän jos aloittaa sitä Terraria. Sitten niitä jotain tulee. Ja yksinkin varmaan mä alan pelaamaan jotain kun Jipsulla kaikkia näitä samoja pelejä on. Niin. Muutenkin. Tässä menee aina ihan saatanan kauan nykyään tässä. Niin menee. Millä sitä pelais? Mitä? Että millä sitä pelais? En tiedä. Toivottavasti toi ei tuu toi derail. Mitä sitä tässä hypittäis? Jos tässä menee kauan. Puhelin lentelee. Joo. Ei varmaan tuu hirveästi mitään juttua, kun kello on kuitenkin noin paljon. Ei yhtään pääsytä kuitenkaan ainakaan mua, mutta en mä tiedä. Ei sitä tuu. Mä oon tottunut hirveästi löpiseen joskus yöllä, kun mä pelaan. Joo. Petaan varmaan vaan yksi domination tästä. Nyt se on vähän niinku koos se video, vai? Juu. Jotenkin niin. Kattoo nyt. Ja jos vaikka niinku lopettaa sitä videoa vähäksi aikaa, sit kun tulee peli, niin aloittaa taas. Joo, paussi. Juu, eli nyt löytyi peli ja vaihdettiin niin modia eli TDM. Ja TDM, skippa. koska Dominationissa oli niin vähän pelaajia, niin Joo, 34 pelaajaa yhteensä se siellä pelaamassa. Parties no longer active tuli mulle. Et kai. Joo. Vitsi. Eli pitäis mulla takaisin. Joo. Okei. Mut toi löytyi niin nopeesti, toi löytyi melkein heti kun äsken. Niin. No worries. Tää onkin ihan paskamappi. Invaam. Joo. Invetettu game. TDM. Jos nyt TM, se on TDM. mä sanoin TDM. Vittu. Nyt ei taho löytyy taas. Äsken tuli heti. No kyllä löytyy. Hetki. Perri. Nonni. Kato hairais. Tää on keskeneräinen. Niin on. Jos tää on keskeneräinen hirveesti, niin pelataanko 2? Saman tien videolle. Joo. Koska tää nyt ei oo mitään live-kommentary. Koitaan nukee. Millä vetäis? Voidaan ainakin umpilla. Umpilla. Vois koittaa vähän miten lähtee. Oho. Näppäimet ei oikein kohdillaan, mutta kai tässäkin pelaa. Vähän outoa pelaa MP2, kun pelaa BF vähän se. Helvetti. Onkos vähän niin lagia kuvaa? Ai niin joo, mulle
No. Perkele. Joo, tää mun kone on aika paska. Tää ei oo oikein kunnolla pyöritä tätä, että Vai ei? niinku frapsi päällä. Tätä muuta. Et voi olla pientä lakia, jos ei kovasti häiritsi. Jos se sun silmää pistä paljon, niin... Ei se Tai paljon niin- niinku, siis kyllä vähän kun pelaa, niin saa vähän varmemmin niinku ampua. Siis ei se varmaan videossa haittaa, että tää niinku... Juu, ei oo niin pilkupiilosta varmaan. Ei vittu, nyt on kyllä vähän nää asetukset. Vähän heittää hyvin. Friendly Predator missile incoming. We've taken the lead. Aivan perhana. Ei toi nyt kyllä. Statsit on mitä mukavimmat. No milloin pelasit viimeksi MV2? On siitä aikaa. Cover me, I'm reloading. Ai. Se alkaa vähän useammin pelaa tätä. Ettei tätä tullut niinku turhaa ostettu sille. UAV recon standing by. Repeat, UAV recon is standing by. Oho, mulla loppu panokset. Silloin joskus. Toi on vielä. Dyn, dyn. UAV recon ready for deployment. UAV recon ready for deployment. Target neutralized. Jii. Ai, takana. Tästä tuu mitään. Missä vihuut on? Mikä tää näy? Oikeesti. Nyt. Steady. No ei se... UAV online. No, Cover me, I'm reloading. ovella aina koitin kiertää vihollisten selkään ja kaikki on toisella puolella. Onks tää reillä? Tango down. Kato. Ei oo. Nappas. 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 Kappas. Kappas. UAV online. Mut joo, meillä ei mitään haju kuin säännössä näitä videot tulee, että näitä videot tulee kun se meitä kuvittaa ja sit jos tästä tulee niinku... Nyt ollaan vasta semmoisessa kokeiluvaiheessa, sit kun jos tää lähtee edes kulaa eteenpäin, niin sit tulee varmaan päivittäin. Jos vaan niinku... Aika ja kaikki nää natsaa. Se on nyt paha, kun me oltiin tässä kesäloman lopussa. On sit viikonloput vaan, mut... Kyllä arkisinkin jos aikaa. Niin, no iltaisin on ainakin Niin. jonkin verran. Ja koulun jälkeen sun muuta. Missä se nyt on? Tuolla. Stunia vaan perä. Care package on the way. Voi saakeli. Predator missile incoming. Kato, 13/5. Vedetäänkö toinen saman tien? 13/5, mulla on 7 ja 9. No miten? Vedetäänkö toinen saman Vedetään tien tuo. perä? Tää nyt oli vähän keskeneräinen. Invase. Ihan
Mikähän mä en sinä. Mua näkyy vieläkin tuo haikais. Jospa se kohta. Noin. Skipaa taas. Sitten sieltä tulee joku... Mitä? Cold not migrate host. Tuiko sullakin? Tuuppa pois. Voi vittu. Ihme säätö. Tää MP2 meni ihan ihmeelliseksi. Dido. TDM. Toivottavasti tulisi nopeasti. Pelattu ollaan varmaan joku 7 minuuttia. Niinku se kaikkien säätö mahdollista. No Suppeis. niin. Tääkin on keskeneräinen, mutta ihan sama. Mä en oo ikinä Tää on ymmärtänyt vähän... tätä mappia. Aiku, onks tää niin huono? Siis tää on... No niin, no joo. Mä tiedän. Scarholla vähän setitystä. Voidaan interventionilla. Ei kyllä, tästä ei tullut kyllä paljon mitään. Mut. Pysy paikalla, no niin. Noniin, onnistuuhan se. Oi hemmetti. Täh? Toi faija tuli tohon. Joo, ei me jätkä. Tää on muut ylhäällä. Sain taas paskahalauksen, tuli mun huoneelle tolle. Ois kyllä kohta laittaa ase. Kuulit, se tuli. Kuulin. Se sanoi jotain. No. Ei sitä oo selvää mitä se... Mä en sano minäkään. Ai ai, ai ai. 44. F13. Mikä toi? Sven Robi. Kato. Kaikki- Jätkä yritti tulla selkään. Joo. Voi Liamin peli. Tää on kyllä vähän klassi. Kato, ei me olla no ollaan me kyllä aika paljon häviä. Itse se on... He oikeesti... Oot sä... Kuole se, kuole. Ei. Ei väkisin. Ei pahalla, mutta tahalla. Se on joku stunees. Voi voi Aika. voi. Lagi, skidi. Joo, tää kaatu tähän. Se oikeastaan, tällaista on, MP2 koneella. Hyvä peli, ostakaa 25 € vissiin, paljon. 30. Kato nyt 30. Kohta vaihtuu hosti tai hosti lähtee tai sit ei kaatuu kun koko... nyt kyllä lakaa aika. Tää mun Tulee- jätkä juoksee itsestä. Tulee 10 sekuntia. No niin, ja nyt Noniin. mut tappuu joku. Loppuks tää? Joku tää lakkas. Siellä on. Nyt tää meni taas jakkus. Mä otan kyllä... 30. Loppumatsi mä vedän. Intervention. Mä lagiin taas. Sit se oli siinä. Se oli siinä. Taisi olla sitten siinä.
Joo, tää oli tää ensimmäinen video. Tää oli kyllä kamalaa Niin. paskaa. No, ei sille voi mitään. Hei, jatkuuko? Voiko olla? Ei voi olla. Pahoitellaan tästä lagista, me ei voi ottaa itse mitään. Ei niin. About joka kolmas matsi on tällainen, että täällä alkaa näin jumalattomasti. Täällä jotkut eteläkorealaiset pelaamassa. Puolen megan eteillä ne joutuu hostiksi. Jos näissä olisi niinku sellainen, että näissä olisi niinku ihan omat hostit silleen kunnon. Niin eikä joku jää hostaisi näitä sille. Että jos niitä pelaajien netit, joku pelaa jollain mokkulalla, niin siitä pelaamaan. Niitä jotenkin tää host-piikki parantaisi esimerkiksi. Kun vittu muitakin on. Voi valita näitä pelaajista muitakin hosteiksi. Tai silleen jännästi, tiettekö te? Kyllä tiedätte. Nänni pohjaa, aime ohjaa. Joo, quickscope. Niin setit oikeesti. Kato, siitä. Philip Morris. Ja viimeistä 6/14. Olis mulla oli 6/15. Kato. Kato. Sun kode on kilkemiin. tässä yli 1 tässä pelissä, mutta koittakaa itse tulla pelaa tällaisella lakeella. Ei jumalau. Joo. Joo. Nää lobby. Joo. Tää ensimmäinen video oli sitten tässä ja Joo, se lisää oli tässä tulee näin ja joskus. laittakaa kommentteja, jos te näette ja jos te niin mukavia, että pidätte tästä meidän ensimmäisestä videosta, niin kertokaa toki kavereillekin. Ihmeessä. Niin. Ei me tätä pakottaa voi. Mut tilatkaa. Joo, tosiaan, tilatkaa. Tilatkaa. Muistakaa tilata. Me jatketaan tästä iltaa ja Noniin. Joo, me jatketaan iltaa. se on sitten moro.